Heipä hei ja tervetuloa itse asiassa viimeisen kaksinpelijakson pari. Tämä on finaalijakso ja totta kai finaalijaksoon me ollaan ladattu meidän paras vieras ja paras peli. Vierana nimittäin löytyy Ilari, eli Ilari Pro, tervetuloa. Kiitos. Joo, en tästä parhaasta pelaajasta nyt ainakaan tiedä, että sanotaan nyt, että sokerina pohjalla täällä olla. No en mä se ole pelaajana kehdu, kun mä sanoin, että paras vieras. No, kiitoksia. Katsotaan, kyllä mä veikkaan, että kun puhutaan päivän pelistä, joka on FIFA, niin todennäköisesti jalkapallojäbänä sä siinä ainakin mua paremmin pärjäät. Sä vähän äsken puhuit, että sä et ole hyvä FIFAs, mutta mä en usko tota. Mä itteeni pidän niin hyvänä, mutta sun taitojahan mä en totta kai myöskään tiedä vielä tässä vaiheessa. Että... No, kohta me lähdetään pelaamaan. Ilmeisesti siis samassa joukkueessa vielä, että saa nähdä, että lentääkö ohjaimet tänään vai? Kunhan ne tänne päin tuu. Sä oot jalkapallotyyppi, pelaat jalkapalloa ja teet kaikenlaisia trikkejä kyllä. Mutta onko niinku pelaaminen kuin lähellä sydäntä? No siis junnuna tuli kyllä pelattua paljon enemmän. Et silloinhan pelaaminen oikeastaan lähtenyt vanhasta kunnon Runescapesta aikoina. Et eikä. Siis sitä tuli kyllä hakattua niin, niin hulluna. Ja Call of Duty-pelejä tullut tosi paljon hakattua aikoinaan. Siis niinku ihan hulluna. Ja FIFA sitten myös pitkään. Mutta silloin tuli pelattua enemmän tänä päivänä hiukan vähemmän. Mutta oikea aika ja paikka kun on, niin oikein hyvin kyllä kelpaa pelailla. FIFA 21 on monelle suomalaiselle tuttu jalkapallosimulaatiopeli. Se on myös yli 385 miljoonalla myydyllä pelillä Guinnessin ennätysten kirjan mukaan maailman parhaiten myynyt urheilupelisarja. FIFA pelatessa ei haittaa, vaikka toinen pelaaja olisi paljon kokeneempi, sillä peli mahdollistaa säädöt tasoerojen silotteluun. Jalkapallo ihan niin kuin oikeassa elämässä kiinnostaa. Mulla on ihan siis nappikset löytyy himasta. Oletko pelannut joskus siis? No en hetkissä. Suoraan sanottu. Okei, mutta on. Kyllä sä tiedät tämän tarinan. Siis... Niin siis tiedätkö nyt siis nappikset on, ne ei ole se missä on niin kuin se terä siellä. Siis furiskengi. Ei. Sä tiedät kaksi peliä, mistä mä en tiedä mitään. Se on niin kuin lätkää ja sitten jalkapallo. Nyt sä juketat mua täällä niin kuin menee. Voinko ottaa vielä takaisin sen, että sä oot paras vieras, mitä meillä on? Kick-offiin. Siitä vaan, kick-off. Hei, me tehdään näin päin. Sä otat kuule ykkösohjaimen käteen, mä otan suosiovaltaan kakkosohjaimen. Kyllähän me nyt otetaan Suomi-Ruotsin maaottelu, mä oon sitä mieltä. Very nice. Mä haluan valita, tämän mä osaan valita, tiedätkö? Mulla on kolme paitaa. Kyllä me valkoinen otetaan. Ai okei, mä sit valitsin sitä. Mä luotan tässä vaiheessa Markku Kanervan valintoihin ja en lähtisi pelaajia vaihtamaan. Joo, Markku Kanerva kyllä tietää, mitä se tekee. Se pelaa jalkapalloa. Hän itse asiassa valmentaa, mutta... Noniin, hei. Let's go. Let's go. Noniin. Ja mä oon oletettavasti... Punainen, joo. Onks mä punainen? Joo. Kyllä. Nyt on hieno, on todella hieno, on todella hieno. Okei. Hyvä, loistava. Tuosta tulee kortti, eikö tuosta tule kortti? Ei, siis se oli ihan loistava. Me vaan. Kato! Ai, ai. Jos voitetaan tää, niin se on linnanjuhli. Se on linnanjuhli. Nyt vaan. Hei! Terve! Yes. Erittäin kova! Kyllä! Huhhuh! Tiedätkö, Ilari, me ollaan tunnettu sunkaan kuitenkin jo yllättävän pitkään itse asiassa. Silleen YouTuben niin. Kautta ollaan tutustettu. Ai. Ollaanhan me oikeasti siis varmaan 6-7 vuotta. Onpa älytöntä. Niin. Siis me ollaan tehty kaikenlaista keikkaa aika paljon yhdessä. Mutta loppujen lopuksi musta tuntuu, että tunnetaan silleen aika niin kuin pintapuoleisesti. Joo, pintapuoleisesti. Niin... Mä olisin käyttänyt ihan samaa. Jep. Tosi diippi kysymys tälleen, millä haluan starttaa tämän meidän niin kuin syventämisen. Mistä sä haluut, että sut muistetaan? Ei se mulle tärkein juttu välttämättä ole niin kuin yrittää olla joku esimerkki tai hyvä esimerkki, mutta silleen, että kun niin kuin katsotaan mun juttuja siitä niin kuin motivoiduttaisiin, saisi semmoista niin kuin positiivista meininkiä, tsemppaavaa meininkiä. Miten sä haluut, että jengi muistaa sut? Mä heitän nyt sulle. Mulle tärkeet on se, että sisältö tai asia, mitä mä niin kuin elämässä teen, että se resonoi ja joo, herättää tunteita. Niin kuin, ihan niin kuin, ei nyt puolesta tai vastaan, mutta ilo, suru, mitä tahansa, niin tavallaan se on itsellä aina ollut tosi tärkeää. Nyt mä oon puhunut paljon mun kiusaamiskokemuksista muista. Ja ehkä semmoinen rohkaisu ja tiivistettynä, mä haluan olla ernujen puolella, erilaisten nuorten puolella, koska mä itse, musta tuntuu, että mä en ole kauan enää nuori, mutta mä oon ehdottomasti ylpeä ernu, eli erilainen. Ei ehkä kaikista positiivisimmassa yhteydessä aina käytetty, mutta mun mielestä ernut on parhaimpia ihmisiä tässä maailmassa. Tietyllä tavalla. Kyllä. Oliko Juuso näin, että me voitettiin peli? Näinkö tässä kävi? Näin, tässä nyt taisi käydä, hei. Ja kato, amateur. Ai, no joo, okei. Ei tässä nyt ehkä voi juhu. Saadaanko tuohon joku boksi päälle? Mega Pro. Joo. The real Sverige team playing against. Kyllä. Meillä menee diippiin keskusteluun. Mä tykkään tästä. Tää menee. Mut kun pelatessahan parasta on just tää. Et sä voit vaan niin kun samalla höpötellä välillä aivan kasuaalisti siitä, että mitä tilaat, kun meet johonkin pikaruokaravintolaan. Tai sitten niin kun lähtee. Niin.
jauhaa ihan mistään. Se on vähän kuin sauna suomalaisille. Kyllä. Miten sä oot videoiden tekemiseen niin päätynyt? Sä teet YouTubea. Joo. Ei kaikki sille ajattele, kun mä en ole sille ollut siinä niinku Suomen semmos niinku tube-skeneessä siinä mielessä niinku ikinä, että mä en ole tehnyt hirveästi niinku yhteisvideoita muiden kanssa, koska siis niinku, kun mä oon sitä furis tehnyt, niin tota, moni ehkä niinku jotenkin ajattelee sitä, että mä oon oikeasti tehnyt niinku 2010 vuodesta lähtien ne. Niinku siis videoita, ja silloin on kanava perustettu. Siitä se lähti ja mä tein niitä ja jotenkin mulla oli semmoinen fiilis niinku alusta, kun eihän silloin niinku ollut mitään semmoista tietoa, että ei ollut mitään tubettamista Suomessa tai sitten jotenkin ammatikseen tehtäisiin tai muuta. Mutta jotenkin mulla oli aika nopeasti semmoinen pieni hunch, että tästä niinku jotain hyvää tästä niinku voi tulla. Okei, kyllä meidän pitää nyt saada tää nyt niinku menee taas ihan läpi. Huomaa, että heti kun pitää niinku ruveta tekee, niin sitten se on molemmat. Heti tää etukäteen. Joo, ei voi kyllä. Yksi maali kuitenkin. Let's go. Nyt lähtee rakentaa. Yksi maali iskemässä ainakin. Jep, ainakin. Toi on hyvä. Jo sieltä! Kato! Yes. Samalla energiaa kuin aikaisemmin. Yksin läpi! Onko? Yksin läpi! Yksin läpi! Ei, siis mä oon tiimipelaaja lähtökohtaisesti, mutta mä en löytänyt siis paikkaa syöttää. Ei, jos tämmöset taidot löytyy, niin siis anna mennä vaan. Se on toka voitto tänään tässä, että erittäin kova. Hei, siinä oli meidän Fifat. Täytyy sanoa, että oikeastaan aika kiva pelisessio, mutta ennen kaikkea juttelusessio. Joo. Fifat meni yllättävän hyvin, mutta otetaan huomioon, että amatööritiimi vastassa, amatööri AI-tiimi vastassa. Niin. Mutta mukavaa puuhaa. Joo. Katsotaan, onko tämä mukavaa, nimittäin luvassa on toinen peli nimeltä Ski Jump. Sä saat 3 hyppyä Ski Jumpissa ja niistä se kaikista pisin hyppy otetaan Hall of Fameen. Okay. Ja katsotaan, että kuka meidän vierasta on paras. Ja tähän itse asiassa ratkee tänään. Huhhuja, 3 yritystä. 3 yritystä ja Suomeenhan me mennään. Eikä siinä muuta kuin lähtää ottaa. Mäki monttuu. Siitä lähdetään. Sieltä lähtee ensimmäinen yritys. Aikamoinen alatuuli. Herra jumala, mikä loikka! 69, kyllä, arvatenkin. Tuulet ovat suotuisat. Onko näin? Vastatuulta katsotaan. Ai että, nyt oli vähän, oli. No. Ei, en sano mitään vielä. 66, ei. Se on 2 peli. Viimeisen jakso, viimeinen hyppy. Let's go. Eikä riitä, nyt lähti liian aikaisin. 45. Huononi vaan, mutta hei. 69 sille tuli kuitenkin. Skijumpit on pompittu, kuule, pallot on potkittu. Näin on. Ja nythän me tiedetään myöskin Skijumpin voittaja, joka totta kai on joku muu kuin Ilari. Mennään katsomaan haastattelua. Sori siitä. Ai voitin vai? No niin, come on. Tämä olikin yllättävä tieto. Kovat odotukset, mulla oli kyllä se parhaimman hypyn jälkeen, että sillä aika korkealla ollaan, mutta että voitto, niin täytyy sanoa, että maistuu. Kyllä mä otan tuossa heti soito Raahen kaupunginjohtajalle ja Pekka Tori varataan ja kansanvaellus sinne. Kaikki raahelaiset Raahen rajojen sisä- ja ulkopuolelta on tervetulleita juhlimaan tätä suurta ja mahtavaa voittoa. Iso kiitos Ilari, että sä olit mukana. Siis aina yhtä mukavaa. Ilari Pro löytyy YouTubesta, Instagramista, kuulkaa TikTokista ja Kampin K-Marketista. En mä tiedä, missä se sieltä. Joka puolelta. Käykää tsekkaamassa ja tilatkaa leireille. Sä et pyydä tätä, mutta mä sanon sen silti. No. Ei mua, hänet. Kiitos myöskin katsojat, että olitte katsomassa tätä kaksinpelisarjaa. Tämä on viimeinen jakso, mutta ehkä me nähdään muissa jutuissa. Ainakin Assembly YouTube-kanavalla ja toki omallani myös. Ei muuta. Nähdään. Moikka. Moro. Lisää uutisia, sisältöjä ja kilpailuja osoitteessa assembly.org.